Mä tarvitsen katseltavakseni siigaalisyksyn. Siigaali mä katson ja mä kuva sitä jakson. Siigaalisyksy, se on syksy kaikkein makoisin. Tällä kertaa meillä onkin Steven Seagal syksyssä, elokuva nimeltä Half Past Death vuodelta 2003 tai suomeksi Kuoleman selli. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Don Michael Paul, joka on sitten tunnettu tämmönen ehkä enemmänkin tällainen televisionäyttelijänä, ja sillä on muuten pieni rooli tässäkin elokuvassa. Hän on ohjannut muitakin halppiselokuvia ja yksi niistä on Half Past Death 2, jota en todellakaan ole nähnyt. Siinä ei ole Seagalia, minun ei tarvitse sitä katsoa. Hyi saatana, mutta niin itse asiaan, eli tässä elokuvassa Steven Seagal näyttelee tämmöstä autovarasta, Sasha Petrosevich. Eli tämmönen vähän niin kuin venäläistyylinen autovarissa. Elokuvaan alkaa tämmöisellä jännittävällä valheenpaljastuskohtauksella, missä tämä paikalle mafiosso, se oli Sonny, joku Sony jotain, joku mä en tiedä, joku Sony Sundvall tai jotain semmoinen niin kuin pohjoismaisen tuntunen nimi, niin se yllättää hänet ja sitten pakottaa hänet valheenpaljastustesti, että oletko sinä FBI-äijä. Mutta sitten Seagalin kaveri, Seagal pääsee testistä läpi ja Seagalin paras kaveri, jota näyttelee räppäri nimeltä ja Rule, niin sanoo sitten, että niinhän mä sanoin, että kyllä Seagaliin voi luottaa, se on varma. Seagali ei todellakaan ole nähnytkään FBI-agenttia ikinä elämässään. No, kuinka ollakaan, sitten vähän myöhemmin tuleekin väijytys, että tätä Jarule ja jengi ja Seagalin mukaan lukien väijytetään sitten FBI:n toimesta. Muuten, by the way, FBI, siinä oli naiskyttänä tämä, mikä oli tuossa Babylon Vitosessa, oli se turvallisuusupseeri tuossa siellä avaruusasema. Anyway. Seagali sai osumaa siinä sitten ja hän kuolee 28. Tämä on niin typerä filmi oikeesti, mua naurattaa selittää, että mun kannattaa selittää tämä juoni, koska tämä on niin vitun paska. Seagali kuolee 22 minuutin ajaksi sitten ja hänet hengitään ja sitten pari kuukautta myöhemmin se on sitten Jarulen kanssa istumassa linnassa The New Alcatraz. Eli Alcatraz on avattu ja sitten ilmeisesti The Rock-elokuvan innoittamana. Ja siitä on tehty super hypertekninen huippuvankila, kaikki ne laseransoineen ja mitä kaikkea siellä on. Ja siellä ne sitten on muiden mustien räppäreiden kanssa ja Seagal sopii hyvin kuin veitsi vanhaa mieheen sinne sitten tähän porukkaan. Ja tätä vankilaa johtaa semmoinen vähän eksentrinen meksikolaisäijä. Se sama näytteli, mä en tiedä sen nimeä, mutta se on ollut paljon filmeissä. Yleensä näytellyt pahista, mutta tässä yllättäen se ei olekaan pahis. Mutta se oli itse asiassa ihan hauska hahmo kyllä tällä. No käy sitten ilmi semmoinen, käy semmoinen juttu, että tänne vankilaan tuodaan sitten tämmönen kuolemaan tuomittu äijä, mitä on hiilosettu vaikka kuinka monta vuotta FBI:n toimesta, että tää jätkä pölli 200 miljoonan dollarin edestä kultaa ja se on jemmannut ne kullat johonkin ja FBI on sitten niin kuin halunnut hiilosta, että mihin vittuun sä jemmasit näin. Ja sitten niin se tuodaan sinne vankilaan telotettavaksi ja sitten käy niin, että jostain syystä, koska tai no, siis siitä syystä, että Seagal on ollut kuolleena 22 minuuttia, niin tämä henkilö haluaa sitten ennen telotustaan jutella Seagalin kanssa sitten, siis täysin sattumalta. Ja sitten myös ennen tätä telotusta tänne vankilaan hyökkää terroristijoukko, mitä näyttelee tämmönen jäbä kuin Morris Chestnut-niminen näyttelijä. Terroristijoukko hyökkää sinne ja heidän tarkoituksena on vapauttaa tämä kuolemaan tuomittu vanki. Ja jotta he voivat sitten vuorostaan alkaa hiilostamaan tätä sijaintia, että missä tämä kulta sitten on. Ja kuinka ollakaan, sittenhän meillä alkaa tämmönen Die Hard-tyylinen toiminta-elokuva sitten, missä Steven Seagal ja Jarule pistävät sitten näille terroristille luuta kurkkuun. Eli vähän samaan tyyliin kuin tässä elokuvassa Maximum Conviction, mikä tehtiin muutama vuosi sitten myöhemmin. Eli vankilassa ollaan kaksi vastakkaista jengiä ja sitten ammutaan ja näin. Ja niin käykin sitten yllätys käy ilmi, että Steven Seagal ei ollutkaan
autovaras pelkästään, vaan kyllä, hän on myös FBI-salainen agentti ja hän osasi huijata valheen paljastinta sitten. Eli... Undercover. FBI. But you passed the lie detector test. That's nothing, man. Anybody can do that. CIA. Eiku FBI. Noin. Eli Siikali ei tässäkään elokuva sitten päässyt vaan olemaan pelkkä rosvo, vaan sitten, mutta kuitenkin oli sitten salainen agentti, of course. Sitten siis, okei, siis, vittu, siis tää elokuva, vittu, tää imee niin persettä, saatana, siis oikeesti, vittu, toimintakohtauksen on sikäli ihan pätevästi tehty, eli siis meillä on hidastuksia, meillä oli jonkin sortin niinku ihan hyviä ammuskelukohtauksia, pyrotekniikka toimii, kaikkee näin, mutta se miten se on pilattu, niin vittu kahdella vittu asialla. Miksi vitun takia, joka vitun kerta kun jotain vittu tapahtuu, alkaa soimaan tämmönen rap nu metal musiikki, niinku siis vittu mä vihaan sitä. Siis vittu, se oli just tätä 2000-luvun alkua, niinku silloin kun tää oli muodissa. En tiedä, tuliko se sitten Resident Evil-elokuvista vai mistä. Onneksi tätä ei kestänyt ihan kauhean kauaa, että se niin kuin varmaan häipyi sitten tämän 2000-luvun aikana sitten. Kun 2010 tuli, niin ei sitten enää kauhean sitten tämmöistä potaskaa enää ollut. Mutta siis se niin, kuin niin käy hermolle ja se tekee sitten kaikista niin vitun typerää. Siis niin luotaan työtävää, että siis sä haluat pistää äänet pois. Niin kuin ei... Siis vittu, siinä ei ole paljon muuta vaihtoehtoa. Ja sitten toisekseen tämä on PG-13. Tämä on niin siis ilmiselvästi vesitetty tätä kaikkea. Siis mä oon melko varma, että tämä on alun perin kuvattu R-ratingillä. Eli niillä on ollut jotain squipeja siinä ja tällä. Ja siinä on sanottu fuckia. Esimerkiksi hyvä esimerkki on siinä, kun tämä J. Rule on siellä sitten helikopterin puikoissa. Ja sitten se alkaa ampua. You mother... Menee tälläin, niin kuin, olisiko se sanonut siinä, you motherfuckers, ja sitten se on vaan niin kuin, vaimennettu siinä. Ne on tuotantoyhtiön päättänyt, että okei, tää on niin lapsellinen elokuva, tää me tehdään silleen, että tää sopii kaiken ikäisille, tai BG-13, että piipataan tästä niin kuin nämä kirosanat pois, ja kaikki verisemmät kohtaukset pois, niin that's it. Ja siis muutenkin nämä on jotenkin niin älyttömiä toimintakohtauksia. Siis vaikka, joo, mä tykkään älyttömistä toimintakohtauksista, mutta kaikki tämä niinku yhdistetään kaikkien tämmöisen vire niinku, vaijereilla tehtäviin ilmalentoihin ja kaikkeen, niin siis niinku monta kertaa mä olin sitä, ei vittu, mä kattelin sitä, niinku, ei vittu, oletteko tosissaan? Ja niin kuin, ehkä tämä, jos erilaisella musiikkivalinnalla, tämä voisi olla jotenkin ehkäpä jollain tavalla hauskalta tuntuva elokuva. Mutta niin kuin, siis mä nyt spoilaan tämän, mutta niin kuin siis, eli tämä ei ollut edes Steven Seagalin tämä niin kuin FBI-tehtävä tämä. Mä niin kuin aloin miettiä, että okei, mitähän vittua se, siis se oli soluttautunut tämän J. Rulein jengi, että se saa kiinni tämän Sonny Sundsvallin, vai mikä Sundströminen. Niin minkä takia, kun sitä ammuttiin ja se oli melkein menetti henkeensä, niin minkä takia se on pistetty sinne linnaan sen J. Rulein kanssa? Siis niin kuin, mikä sen tarkoitus oli? Miten se sieltä käsin pystyi nappaan tämän Sonin, kenen perässä se on? Niin kuin, mä arvoin, että vittu, tässä on mitään järkeä. Mutta onneksi se nyt sattui olemaan siellä, koska sitten tuli tämmöinen terroristihyökkäys sinne vankilaan. Ja totta kai se, tämä kuolemaan tuomittu patu niin kertoo Siikalille, että missä se kulta on. Ja sitten se niin ohi menneen sanoi, siellä, kun ne löytää sen kullan siinä sitten, että niin kuin, että joo, mä nappasin sen Soninkin siinä samalla sitten, että okei. Hei, aikamoinen mäihä sulla oli sitten, että sä olit just oikeassa paikassa oikeaan aikaan, mutta siinä on, hei, Steven Seagal, se on mies oikeassa paikassa oikeaan aikaan, ja vittu, siinä oli myös hauska se kohtaus, kun se patu. Mä en tajua, mitä vittua siellä tapahtui, mutta niin kuin yhtäkkiä tällä kuolemantuomatolla patulla oli sitten yhtäkkiä räjähdysvyö päällä ja sitten nikkaa silmää sille pahikselle. Helikopteri räjähti. Mä olin sellainen, mä nauroin ääneen, että ei juman kautta. Bang,
Siis helvetin paska elokuva, mutta siinä mielessä hyvä elokuva. Tästä on helppo puhua kyllä ja varmaan ketään ei harmita, jos... Mä en usko, että tämä on kenenkään suosikkielokuva, siis ei voi olla. Mutta niinku siis, en mä kyllä, niinku, siis vaikka mä oon huonon elokuvaystävä ja tykkään typeristä toiminta-elokuvista ja näin, niin siis en mä kyllä mielelläni enää katso tätä uudestaan, en enää ikinä. Siis mä en tiedä, miksi mulla tää saakelin DVD-boksi edes on ja näin. Ja siis mä muistan, mä sanoin tää varmaan siinä livessä, mutta siis tää taisi olla niitä Steven Seagalin elokuvia, mitkä silloin lopulta niinku katkasi minun mielenkiinnon silloin, kun tää tuli. Mä näin se ihan tuoreeltaan, käytiin varmaan vuokraamassa, koska Suomessa tää ei todellakaan tullut elokuvissa. Niin käytiin vuokraamassa, tai en tiedä vaikka tulikin, mutta en mä ainakaan nähnyt sitä siellä, mutta vuokrattiin tää, ja sitten niinku justiin tenenetenen, mä olin siltä, joo, Steven Seagal, niin tää näyttelijä ei enää kiinnosta mua. Ja se oli varmaan ihan viisas päätös, mutta jostain syystä sitäkin on sitten lipsuttu sitten näin vuosien varrella, mutta siinä se oli. Jos jotain kiinnostaa se, että niinku onks Maximum Conviction parempi. Ei tääkään mikään kauhean hyvä ollut, mutta siis sinänsä tää on paljon, niin kun, ehkä tuntuu oikeammalta elokuvalta, koska tässä ei ole, joka toinen näyttelijä ei ole räppäriä. Ja muutenkin tää on ehkä vähän vakavalla hengellä otettu, mutta siis en mä tätäkään niin kun, kauheasti kehu, don't get me wrong, mutta jos mun pitäisi nyt just valita, että kumman mä katson uudestaan, niin kyllä se pakosti olisi oltava Maximum Conviction, enkä mä tiedä, mitä mä silläkään enää teen, mutta joo, tämä oli tässä, hei, kerro mulle, mitä sä oot mieltä Kuoleman selli kautta Half Past Dead-elokuvasta, onko mä oikealla teillä vai onko mä jälleen kerran tuttuun tapaan väärässä, onko tämä sinun suosikkielokuva vai inhoatko sitä yli kaiken? Kerro mulle kommenteissa ja paina tykkää, jos tykkäät Seagal syksystä tai ylipäänsä niin kun siitä, että höpisen Steven Seagal elokuvista tai Steven Seagalista itseestä. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin pistähän kanava tilaukseen. Ja se on tältä erää sitten moro ja me tapaamme hyvin pian sitten seuraavalla videolla. Moro! Bang! Get the clock, spit the flame.